Tervetuloa ihmiset takaisin Miskan Kreisin tiedennurkkauksen pariin. Tänään... Eiku hetkonen. No niin, nyt on asiallisempi. Tässä on mielenkiintoinen efekti. Mikä on mielenkiintoinen efekti? Koska sä näytät niin kulkurilta. Ihan kun sulla ei olisi hampaitakaan enää, kun sä näytät... Eli tosiaan, koska tänään tehdään tieteellisiä kokeita, niin mä aion käyttää mun koko karanteeniluukin täyden potentiaalin. Olkaa hyvät, pidetään hauskaa. Tehdään vähän kokeita. Ehkä vähän opitaan jotain. Kuten, että parturissa käynti on järkevää. Tämän päivän agenda on se, että me tullaan tekemään yhteensä 5 eri testiä, jossa jokaisen lopputuloksena on se, että jokin asia tulee räjähtämään. Ja sit me yritetään arvaa, että kuinka kauan kestää siinä, että asia X räjähtää. Ja se kumman meistä arvaukset osuu lähemmäksi sitä oikeeta räjähdysaikaa, voittaa ja saa palkinnoks... pusun ja tarjousafkat. Joo. Ja ehkä mun kannattaa tässä vaiheessa vielä sanoa, että vaikka me ei tänään mitään dynamiittia käytetä tai mitään suuria räjähdyksiä luoda, niin älkää silti tehkö tätä kotona. Mutta eiköhän aloiteta meidän testit. Hyvät ihmiset, tämä on... Milloin se räjähtää? Laitetaan tekee. Meidän ekassa räjähdystestissä selvitetään, kuinka monta kuminauhaa pitää laittaa vesimeloonin ympärille ennen kuin se räjähtää. En tiedä. Otetaan selvä. Mitä veikkaat, kuinka monta tämmöstä paksua kuminauhaa menee tähän ennen kuin tää räjähtää? Ota. 35. Mä veikkaan 150. Siis vaan sit laittaa. Me ollaan täällä koko päivä. Sä veikkaat 35, mä veikkaan 150. Otetaan selvää, kumpi on oikeassa. Ei hitsi, tää on kyllä aika jämpti tää kuminauha. Mä saatoin arvioida liikaa. 1, 2, 3, 7, 10, 13, 18 ja 19. Itse asiassa mä käyn hakee suojalasit. Nyt mä vastaan jos... Mietinkin, että miksi niinku tuntuu jotenkin oudolta olla tässä tälleen. Sitten mä olet... suojalasit. 27, 30, 36. Hei! Mehän mentiin ihan ohi jos varvaukset. 37. Jos totta puhutaan, mä olisin toivonut, että se on lähempänä 35 kuin 150. Sit kuuluu muuten ääntä. Sit kuuluu ääntä. Nyt tulee mun numero 150. Räjähtääkö? 212. Miten tää ei räjähdä? Sitten lähti ääni. Mä olin 100 kuminauhaa sitten, että okei, se räjähtää ihan just. 237, 240. Oh, Jesus Christ! Oh, Jesus Christ! 240! Se räjähti maassa, se niinku lohkee, sit se tippui maahan ja räjähti siinä. Anyways, mä oon iloinen, että on ohi. Eli vastaus kysymykseen, kuinka monta kuminauhaa tarvitaan räjäyttämään vesimeloni? 240. Sä veikkasit 35, mä veikkasin 150. Mulle 1 piste. Ainakin on hyvää vesimeloni, jos ei muuta. Mikromuna, se on mikromuna. Mikromuna ja selvitetään kauan kestää, että se räjähtää. Se oli hyvä. Seuraavaksi selvitetään, kuinka monta sekuntia kestää munalla räjähtää mikrossa. Mitä veikkaat? Monta sekuntia menee? 20. 20 sekuntia. Joo. Viimeksi sä kyllä veikkasit aika paljon alakanttiin. No, ihan muutamaa vaan. Veikkaat menee tasan minuutti. Laitetaan muna mikroon. Mikromuna. Ja nyt on kananmuna lautasen päällä ja heitetään vielä kupu tähän, niin ei koko mikro mee. Ollaanko valmiit? Valot pois. Eli kuinka monta sekuntia menee kananmunalla räjähtää mikrossa? Aika alkaa nyt. Se liikkuu. Mä jännittää. Siis mä oon nähnyt, että jengi kypsentää kananmuniakin mikrossa. Silloin ne kananmunat toki on avautunut. Tai avattu. Okei. Nyt on mennyt 30 sekuntia.
Eli on menty jo sun ajan yli 50 sekuntia. Hei, nyt kuuluu räksähdys. Minuutti mennyt. Miten näissä kestää näin paljon kauemmin kuin mitä mä itse ajattelin? Räjähtääköhän ylipäätään kananmunat mikrossa? What? Jesus Christ! Vastaus kysymykseen, kuinka kauan kestää, että kananmuna räjähtää mikrossa? Mä en edes tiedä, koska mä en tarkistanut aikaa. Tää kupu ei hirveästi auttanut, mutta kiitos ajatuksesta. En mä hiffannut, että se noin kovaa posahtaa. Jesus! Siis se posahti semmosella paineella, että se lävähti koko niinku mikron ton oven auki. Ja siis mikä paine sinne oli oikeesti sisälle mennyt, koska siitähän näkyy, että sieltä tuli kaikki se höyry semmosena niinku... No ainakin oli muovit tässä. Ne ei oo kananmunaa missään lattioilla tai... Tästä erästä ei tuu kellekään pisteitä. Seuraavaksi selvitetään, kuinka pitkään pitää laittaa vettä tähän ilmapalloon ennen kuin se räjähtää. Aluksi me pitää määrittää meidän veden virtausnopeus. Jotain sun tämmönen. Mitä veikkaat tommosella virtausnopeudella, kauanko kestää, että tämä räjähtää mun päälle? 4 minuuttia. 4 minuuttia? Joo. What? Okei. Okay. Sä menet ihan täysin eri suuntaan niin, aikaisemmin. Mä veikkaan 40 sekuntia. Jos mä veikkaan 40 sekuntia, sä veikkaat 4 minuuttia, niin se on 2 minuuttia 20 sekuntia. Jos se menee sen yli, niin sä voitat. Ois pitänyt ottaa pienempi luku. Aika alkaa. Nyt! Ootko vielä 4 minuutin takana? Mä aloin epäillä sitä heti, kun mä sanoin sen. Apua! Mua pelottaa! Minuutti! Mitäs kestää näin kauan? Apua, te stressaa ihan saa! Okei, mä arvasin aivan alakanttiin. Voi herrekuun. Auta, alkaa painaa! Miten tää ei mene rikki vieläkään? Come on! Mun niskat menee rikki, ennen kuin tää pallo menee rikki. 2.20. Hei, sä voitit! Hei! Mä lasken tän mun syliin. Noniin. A big baby. Yes, a big baby. A big stressful baby. Miksi kaikessa kestää näin kauan? Mä luulen, että on nopee, mutta tää on kidutusta. 4 minuuttia 10 sekuntia. Miten tässä kestää näin kauan? Nyt. Mä näytän niin hullulta. Oh Jesus! Woo! Oh Jesus! 4 minuuttia 23 sekuntia. What 20 man? Eli vastaus kysymykseen, jota kukaan ei kysynyt. Kuinka pitkään pitää laittaa vettä ilmapalloon ennen kuin se räjähtää? Vastaus on 4 minuuttia 20 sekuntia. Mä veikkasin 40 sekuntia. Sä veikkasit 4 minuuttia. Tää meinaa 1 piste Alisalle. Mä oon märkä. Onko sulle koskaan käynyt niin, että sä oot käynyt kaupasta ostaa säilyketölkiä ja huomannut, että siinä sitä naviskaa, jolla se avataan, eikä sulla ole himassa tölkin avaajaa? No, mulla on ratkaisu. Tämä tässä on ruuvipenkki ja nyt selvitetään, kuinka monta ruuvipenkin pyöräytystä se vaatii, että tämä purkki räjähtää. Tai avautuu. Räjähtää, koska se näyttää kivemmalta. Ja kuulostaa kivemmalta. Mä tsekkasin, tää saattaa olla plus miinus muutama, mut menee about 30 täyttä pyöräytystä, että toi menee täysin kiinni olevasta täysin auki olevaa. Kuinka monta veikkaat ennen kuin tämä poksahtaa? 20. Mä veikkaan 8. Mä veikkaan 8, sä veikkaat 20. Eli jos menee 14 tai sen yli, niin sä voitat. Ensimmäinen väännös. Numero 1. Numero 2. Oh my god, se menee jo ruttu. Numero 3. Numero 4. Olisiko tää pitänyt muuten boksauttaa niinku toisinpäin? Okei, okay, suunnitelmien muutos. Me flipataan tän purkin puolta näin, että ne heikot kohdat on näin päin. Joten luultavasti tää räjähtää vähän helpommin. Mitä veikkaat? Monta menee? 10. Mä haluun veikkaa 7. Tämä veikkaan 6. Mä veikkaan edelleen 6. Katsotaan. 1, 2, 5, 9, 11, ei, 12 eikä vieläkään mitään. Oi, noni, nyt kuuluu pieni. 14, mitä hitto, ei tää mene. 16, mitä, ui kauhea, ai kato, ai nyt sieltä vuotaa. Kaikki tää turvavarustus.
Voi luoja! Sanotaan näin, että on näin isompi räjähdyksiä joskus nähdä. Tää 16 kohdalla alkoi vuotaa ulos, eli sanotaanko 16? Joo. Kuinka monta pyöräytystä vaatii, että voi ruuvipenkillä saada peltipurkin vuotamaan hyvin rauhallisesti? 16. Tää meinaa sitä, että Alisa, sulle pistä. Tää oli kyllä antiklimaattinen. Viimeisessä testissä testataan, kuinka monta jauhosäkkiä tämä lasi kestää. Eli homma toimii käytännössä niin, että joka kerta tiputetaan lisää jauhosäkkejä tähän lasin päälle yhä korkeammalta ja korkeammalta. Aluksi aloitetaan 25 sentistä, sitten 50, sitten 75, sitten 100, jne. Kunnes tää lasi menee rikki. Mulla on vaan 5 jauhosäkkiä, eli 10 kiloa yhteensä. Jos ne ei riko tätä, niin sitten nostetaan vikaa aina vaan ylemmäs ja ylemmäksi ja pudotetaan alas. Mä veikkaan, että se menee metrin kohdalla rikki. Sä veikkaat metrin kohdalla rikki, eli 4 pudotusta. Mä veikkaan metri 50. Joo. Veikkaan vaan. Metri 50, eli pitää pudottaa 6 kertaa. Vika on arvoltaan 2 pojoa, niin tehdään tästä mielenkiintoista, kumpi tahansa voi voittaa. Aloitetaan 25 sentistä ja yhdestä jauhopussista. Ootko valmis? Pudotus numero 1. Siirrytään 50 senttiin. Pudotus numero 2 50 sentistä. Wow, se jopa lämähti. 75 senttiä. Eli numero 3. Ootko valmis? Numero 3. Mä olin ihan varma, et se ei mene rikki. Voi luoja. Sä hävisit. Vastaus kysymykseen, kuinka monta kiloa jauhoa tarvitaan rikkomaan pleksilasi? 6. 6 kiloa. Mä olin ihan varma, et se ei mene rikki. Mä ihan yllätyin. Mä olin silleen, mitä? Miten se muka meni? 3, 2, 1. Ainakaan tää ei ollut yhtä antiklimaattinen kuin se peltipurkki. Sinänsä ihan hyvä. Meidän testit on tullut päätökseen ja tää meinaa sitä, että pistein 4-1 voittajaksi on selvinnyt Alisa! Kameran takana! Palkinnoksi tästä uskomattomasta voitosta mä tarjoan sulle tän päivän safkat ja sä saat pusun multa. Jee! Yeah. Kumpaakaan sä et ois tehnyt ilman, että mä oisin voittanut. En ois kumpaakaan tehnyt, ellei sä ois voittanut. Pusu! Pusutu. Pusu. Hyvät ihmiset, tykätkää videosta. Jos tää video saa 25 000 tykkäystä, niin mä käyn parturissa.